tämmöisen pahiksen niin kuin, roolin näyttelemisessä? Vaikeinta? Niin. No tietysti, että siitä ei tule liian paha, koska sitten se on vähän yksitasoinen ja tylsä, jos se on vaan pelkkä paha, että siihen löytää tietyt herkät kohdat ja sen hyvän puolen siitä, että siitä tulee paljon rikkaampi siitä hahmosta, kun pystyy taikomaan niitäkin siihen mukaan. Joo. Mikä olisi sitten niinku hauskinta tässä tämmöisessä pahisroolissa? Hauskinta, no just se monipuolisuus, että se voi periaatteessa tehdä mitä tahansa, että sillä on kaikki mahdollista hyvässä ja pahassa. Että se on niin laaja se repertuaari, missä se liikkuu, niin se ei rajoita sitä ilmaisua. Joo. Mites onko sitten henkisesti raskasta näytellä niin semmoista jotenkin niinku, nimenomaan sellaista niinku pahista? Ei päinvastoin, se on kauhean raitista, että jos pitäisi näytellä pelkästään hyvää, niin se saattaa olla paljon niin kuin rasistavampaa tietyllä tavalla, että kun se rajaa niin paljon pois, kyllä tämä on aika kivaa ollut tämä Aaron tekeminen. Joo, miten sitten kyllä mä nautin siitä jotenkin, että se on mukavaa. Antoisaa. On. Jos tämmöistä pientä henkilöanalyysiä tekee, niin onko sun mielestä Aarossa mitään hyvää vai onko hän ihan läpeensä paha? Kyllä on paljonkin hyvää, että se on niin kuin hirvittävän voimakas niissä tunteissaan sitten, jos se jostain ihmisestä mieltyy ja kiintyy, niin se on kyllä siinä on semmoinen voimakas tunneihminen läsnä, että kyllä mä ainakin yritän tuoda siihen paljon myös sitten hyviä puolia, että se ei ole pelkästään sitä pahuutta. Että hän on niinku tunteissa, missä tahansa tunteissa, niin hän vaan niinku kokee sen niinku kaiken vahvempana. Kyllä. Aaron hahmo osittain on hyvin tämmöinen hurja ja intensiivinen, niin miten ihmiset sitten siviilissä, saatko sä kummallisia katseita tai kenties pelkääks ihmiset joskus? No toivottavasti ei. Toivottavasti ei, eikä tarvitse pelätä kyllä. Että. No, kyllähän sitä kaikenlaista kommenttia tulee, mutta se kuuluu tähän toimintaan.